Te olet enempi kuitenkin, voisiko sanoa näin, että tällä ammattivene puolella? No joo, se on vähän makuasia. Tämä on yksi hyvän itsetunnon omaava NHL-kiekkoilija ostanut. Ja pystyy kuljettamaan mönkiä mökille ja sitten kalastusveneenä ja yhteysveneenä. Kyllä se on ihan, nämä on tosi mukavia veneitä käyttää, kun nämä on katamaranirunkoisia. Ne on tukevia ja yllättävän nopeakulkuisia. Mitä se on aika krouvisti tehty, mutta tällaista esimerkkiä näkee tuolla ruotsalaisessa veneessä myöskin, että se on niin kuin tarkoitus? Se on tarkoitus, Agusti. Ja sitten tässä on ainevahvuudet on huomattavasti paksummat, mitä noissa perinteisissä alumiiniveneissä. Ja mic-hitsausta ei ole tick-hitsausta muuta kuin tietyissä kohteissa. Se on ihan tarkoitushakuista, että se on, kestää. On ollut talven jäissäkin muutaman asiakkaan. Jees, ettei tarvitse keskittyä niin kuin veneeseen, vaan voi keskittyä siihen merelläoloon. Joo, ehdottomasti näin. Mitäs sitten tuotte raumalainen vaikuttaja, miltä tuo työllisyys näyttää niin kuin työntekijän kannalta? No meillä on ollut koko aika sillä töitä paljon. Paljon, että niin kuin kerron, niin olen henkilökohtaisesti luopumassa näistä töistä, niin telakkaliiketoiminta me myytiin tämän kuun alussa, mutta tällä hetkellä työllistää noin 60 työntekijää meillä. Miltä se vaikuttaa, jos te katsotte, nythän te voitte katsoa vapaasti niin ulkopuolelta sitä, että miten se näyttää tuo tulevaisuus? Kyllä mä uskoisin, että ihan hyvältä. Meillä on töitä ja on täksi vuodeksi on varmaan enemmän töitä, mitä viime vuonna, ja viime vuonnakin oli paljon.